Suomen jalkapallomaajoukkue ei pelaa ensi kesän EM-lopputurnauksessa. Se varmistui, kun Suomi päätyi maalittomaan tasapeliin Portugalin kanssa viimeisessä karsintaottelussaan. Suomen lohkosta EM-kisoihin menevät Portugali ja Puola. Suomi taisteli Porton illassa, mutta ei tällä kertaa hyvän puolustuspelin lisäksi kyennyt siihen yhteen tarvittavaan maaliin. Portugali oli odotetusti joukkueesta se, joka vyörytti jatkuvasti vaarallisia tilanteita Suomen maalille. Portugali-peli ei jättänyt jossiteltavaa siitä, kumpi joukkueesta oli parempi. Serbian ja Puolan päädyttyä Belgradissa tasapeliin olisi Suomi voitolla ollut mukana EM-kisoissa. Suomen lopullinen sijoitus karsintalohkossa tulee olemaan joko 3. tai 4, riippuen siitä, miten käy Serbian ja Kazakstanin välisessä päätösottelussa. Peränpitäjä Azerbaidžan jäi lohkossa 5 pisteeseen, joista 3 se vei Suomelta. Tuo 3 pistettä olisi vienyt Suomen kisoihin. Paras paikka Portugalissa Suomella oli viimeisillä minuuteilla, kun Bruno Alves oli siirtää pallon omaan maaliin. Tämän lähemmäksi lopputurnauspaikkaa Suomi ei päässyt. Samalla saattoi päättyä monen suomalaispelaajan ura maajoukkueessa. I can't be happy because the players in the dressing room are devastated. You know, they were so confident that they could do this and so confident that they could play a good game and win the game that it would be wrong of me to say I'm happy. You just dream and just hope that maybe a ball would have fallen a bit more kindly for us in a situation or two where maybe we could have got the goal which would have put us through. EM-lopputurnauksen 16 joukkuetta ovat siis selvillä. Seuraavaksi vuorossa on lohkoarvonta runsaan viikon kuluttua 2. joulukuuta Luzernissa. EM-turnaus pelataan kesäkuussa Sveitsissä ja Itävallassa. Englanti karsiutui EM-kisoista ensimmäisen kerran sitten vuoden 1984. Ruotsi on lopputurnauksen ainoa Pohjoismaa, kun Norja jäi kisojen ulkopuolelle Turkin rynniessä jatkoon. Yle lähettää EM-kisat kotikatsomoihin. Suomen viimeistä karsintapeliä seurattiin tiiviisti tietenkin myös kotimaassa. Jo muutamia tunteja ennen ottelua muun muassa helsinkiläinen urheiluravintola oli täyttynyt sinivalkoisiin pelipaitoihin pukeutuneista kannattajista. Moni kertoi ennen peliä uskovansa Suomen voittoon, mutta pelin aikana tunteet vaihtelivat. Päävalmentaja Roy Hodgsonin toivottiin jatkavan kariutuneesta haaveesta huolimatta, mutta päällimmäinen tunne fanien keskuudessa oli pettymys. Kyllä se harmittaa, mutta Portugali on maailman parhaimpi lukeutuva jalkapallomaa. Että siis, kyllä mä Suomelle nostan hattua tästä suorituksesta. Serbia antoi meille se avun, mitä haluttiinkin, mutta tänään ei tehty paikoista maaleja ja se on jalkapalloa. Mitä mieltä olet Roy Hodgsonin suhteen? Pitäisikö Roy Hodgsonin jatkaa Suomen valmentajana? Ei se ollut Roy Hodgsonin vika. Se oli tosiaan siitä, että puuttuivat hyvät pelaajat aiemmissa otteluissa. Nyt näissä viimeisissä olisi pitänyt olla näitä meidän tähtejä. Mutta tulisiko hänelle tarjota jatkoa Suomen maajoukkueen päävalmentajana? No mistä löytyisi nyt parempaa?